Ciao meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan vähän Hunger Games ja Mindplexissä. Yksin pelaillaan Dogilla ja Mapisha Shatter Kingdom. Tervetuloa. Ja toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta. Jos yhtään nautitte, niin jättäkää tosissaan tykkäsi. Tällä puolella näyttää olevan vain yksi chesti. Tosi huono juttu. Mä jopa harkitsen mielekin, että voisi lähteä jonnekin muualle kuin midipäin, mutta joo, me lähdetään meidän taakse vaikka tästä suoraan aloituksesta ja joo, me saatiin ase. En saanut mitään erikoista. Eikö sämpäs mieti mun? Timu. Ja Iron Kengit ja miekka. On se ihan se hyvin. Okei, no joo, mennään tänne siis. Niin meidän piti, ja ei nyt ihan heti lähetä ketään pistele. Vaikka meillä ase onkin. Mä en oo semmoista spam kill tyyppiä. Ihan kuitenkaan. Mä en kauheasti tykkää tehdä sitä, vaikka joskus teenkin. Eli yleensä vältän vaikka. Joskus kyllä oikeasti myönnän tehneen niistä. Ja teen sitä välillä edelleenkin. Anyway, tosi ei ole mitään järkeä. Tässä on ihminen. Sä luulit, että mulla ei asetta. Kannattaako? Don't judge by the... Ei, don't judge the book by its covers. Joo, just näin se meni. Mä yritän sanoa se tosi hitaasti, koska mä mietin sitä samaan aikaan, että mä en osaa puhua englantia kauhean nopeasti. Koska muuten sit tulee semmoinen... Aika pitkälti. Joten niinku varmaan mun normi puhuminenkin, mutta ei siinä mitään väliä. Official Susi, no moi. Pääst videolle. Kun sanoit moi. Joo. Noin. 67 blokkia tänne päin. Mieluusti hiilaisin nyt, mutta katsotaan nyt. Kun regeni on semi hidasta, mutta jos tää tyyppi on just näin, että se tulee täältä tälle. Niin en tykkää. Nice. Sillä on slownessia vähän. Oi vitsi. Hiiri katkes. Ainakin tuntuu siltä, en oo sata varma. Ouch. Vitsi, droppa vähän arroita. Tää on just tälleen, että eikä se mennä pistelemaan, sit mä lähden vähän pakoon ja mun koira pistelee sitä ja sit loppujen lopuksi se juoksee mua pakoon ja sit mä kuolen sille, kun se kääntyy. Mun tuuri. Vitsi, pitäis käyttää varmaan jotain muuta versioa kuin 1.8.0, mut joo, ei tässä muuten mitään vikaa ole, mut kun musta tuntuu, että ainoastaan tällä versiolla mä jään jumiin kaikkialle. Aamen. Nyt vähän syödään. Mennään tänne. Voitais mennä enchantaa vähän meidän armoreita ja kaikkea tavaraa. Ei me armoreit varmaan kauheasti, mutta miakka lähinnä. Ja ehkä chestplate voice. Tai kengät, ne on ihan hyvät. Tai itse asiassa molemmat, koska mulla on 4 leveliä. Ei toimi. Ei. Eiku. Joo, toimiipas. Kun väittelet itsesi kanssa, mutta et tiedä kumpi on oikeassa, minä vai minä. Tossa ei ole mitään järkeä, mutta ihan sama. Ehkä mä oon hiljaa. Voisi oikeasti harkita sitä joskus. Niin, Bobby piti enchanttaa. Mä en tiedä, miksi mä enchanttasin. Se oli tottumus. Woundbreakingi. Siitä tuli pelkkä woundbreakingi. Näihin tuskin pystyy mitään heittää. Joo, ei. 81 blokkia. Jätkä. Paitsi et hetkinen. Voitais mennä etsimään vähän sulpidrohpia. Mulla on muuten 25 minuuttia aikaa kuvata tää loppuun. Ennen kuin mun työsä tulee. Mun pitäis lähteä keskustamaan, mut katsotaan. Mä haluan mennä mun kavereiden kanssa, mut Minecraft. Kumpi? Itseasiassa ei edes niinku Minecraft, se ei jos mitään ongelmaa niinku lähtee, jos mä pelasin minä pelkästään, mut kun mun pitäis kuvata. Haastavaa. Arjen vaikeudet. Onks täällä joku horse meni? Ei. Mä en tykkää horseista.
Ihan vaan sen takia, koska ne pääsee juokseen niin nopeasti pakoon. Paitsi et hetkinä. Just näin, just näin, just näin. Kaikessa yksinkertaisuudessa on mun tuuri. Just näin. Hyvä. Tää meni sentään hyvin tää paikka. Voitais nyt lähteä taas vähän enchanttaa. Katsotaan miten tää menee. Tää matsi vielä. Koska sen jälkeen mä lähden. Mulla on vähän kiire, joten nyt tää ei saa mennä pilata tää video. Vaikka mikä tulisi, niin mä uppaan tän varmaankin. Tai no, nyt, ei nyt ihan mikä vaan, mut... Ei saa tulla vielä! Kun sun oveen koputetaan. Joo. Sieltä tuli semmonen vaisu, okei. No. Saa nähdä, mitä käy, kun mä avaan se ove. Tuli joku silleen, miksi sä avannut mulle oveen? Miksi mä en huomannut, että mulla on 2 timanttia? Mitä? Miten mä en huomannut? Nyt kyllä, nyt hei, nyt enchantataan kyllä tää iron miakka. Knoppa, ei pysty. Kettu. Mä en nyt ihan nauti tästä, koska... Vitsi. God damn it. Miten mä teen tän? Jos mä menen midiin, niin sieltä ihan sata varmasti tulee joku selkää. No katsotaan, saa nähdä. Okei, ei nyt tästä nyt ei näe, että olisiko joku tulossa. Okei, hyvä, kuka ei tullut, selkä. Pääsin pako midistä. Olisi voinut käyttää kompassia, että muuten missä on lähin. Mut olipa tyhmä. No, jätetään noin tuohon. Tuskin nyt kukaan ei löytä. Jos nyt tulee joku vielä Iron miakalla, jos on enchantit vastaan, niin se on ihan varmasti tosta mun... Heittääs noihin enchantit. Yes! Aamen. Eiks pysty aloittaa DM muka? Ei! Ei! Ei, mä jäin seittiin jumiin! God damn it, cobwebit! Ei! No, mä kyllä uppaan tän, mulla on niin kiire, mut... Kiitti kun katsoit tätä videon, jos tykkäsit, heittäkää tykkäys! Ja... Sellaista, mä en tiedä miksi mä en hakannut sitä cobwebia pois, mä yritin lyödä sitä, mä en ymmärrä. Mut kiitti kun katsoit seuraavan videon asti, se olisi ciao!